Katsomme tässä viestiketjua, joka perustuu viestin aiheeseen. Yksittäisiä viestejä voi tarkastella tällä tavalla. Jos sinulla on aikaisempia viestejä samalla aiheella, nekin nivoutuvat tähän viestiketjuun, vaikka eivät aiheellisesti kuuluisikaan tähän. Voit muuttaa tätä näyttämisjärjestystä menemällä tähän valikkoon. Valitse näytä muodossa viestit sen sijaan, että keskustelut on valittuna. Tällöin näkyy kaikki yksittäiset viestit erillisinä viesteinä. Laitan muodon takaisin keskustelut vaihtoehdoksi.